Morjesta. Just pistin tuossa iltakahvin kiehumma. Tein vielä semmoisen testi, että niin kuin mä aikaisemmin kerroin, että mä tykkään kahvin seassa, niin mä laitan semmoisen teelusikallisen tai purkista semmoisen hölläyksen, niin mitä se nyt on? Kardemumma, kahvin sekkaan, niin tullaan älyttömän semmonen. Se on vähän niinku just pullakahvit ilman pullaa. Mutta oikeesti maistuu hyvälle, kannattaa kokeilla, jos tykkäätte. Mutta nyt pistin hölläyksen vihreätä teetä kahvisekkaan. Kahvipuruja normaali määrä, mutta vihreätä teetä, siis joka on, pitää hauduttaa ja pitää niinku niitä lehtiä. Niin semmoista pistin nyt tuonne sekkaan. Ja toiseksi mie löysin sivuston, kaveri kertoi mulle, että on tämmönen sivusto, mistä löytyy nämä vanhat muumipelit sekä myöskin masamainiopelit löytyy, rakentaa autoja, taloja, lentokoneita, veneitä, kaikki löytyy. Sitten täällä on muitakin pelejä, mitä mä oon joskus pelannut. Että täällä on niinku Hugo-klassikit, kaikki 1-4. Sitten on Viiru ja Pesonen Nikkariverstasta, muistan senkin. Hugo Viidakkoseikkailu, muistan senkin. Kultapossu ja Leo Leijona, muistan. Manu ja Matti. Kuulostaa tutulta, mutta en saa kyllä päähäni ainakaan. Mutta täällä on joka ikinen muumipeli, mitä löytyy. Ja mie teen semmosen tempu, että mie otan tää nyt pois käytöstä, koska minusta vähän tuntuu, että tässä nyt tää FPS jostain syystä kussee ihan 100-0, että no en tiedä mistä lienee johtunut. Niin kuin mä oon sanonut aikaisemmin, että tää jostain syystä kussee tää FPS. Just on lattailemassa näitä pelejä. Esimerkiksi nyt on ladannut jo. Mistäs mie nyt näen ne? Joko tuo tuli. Tuli. Eli sitten mie en edes tiennyt, että masamaan ja tuohon rakentaa autoja, niin on lisää osia tehty, jossa on niinku vissiin vituusti lisää auto-osia ja kaikkea. Täällä on niinku kaksi pakettia, missä on lisää osia autoloihin. Tuostakin mulla on semmosia muistoja, niin kun mä saan mania rakentaa autoja, että kirjastossa sitä sai pelata, mutta se maksimiaika, mitä siinä koneella sai olla, niin se ei ollut kuin tyyliin 20 minuuttia. Jos siihen joku jonotti taakse, niin 20 minuuttia pois siitä. Et niissä koneissa ei ollut nettiä, ei mitään, että niissä oli vaan, sai pelin hyllystä valita ja mitä pelaat. Että osaamani on rakentaa autoja. Esimerkiksi oli yksi semmonen peli, just kun sä et auto sille valmiiksi, että just ehkä pääsit liikkeelle, niin piti lähteä pois sitä koneelta, koska niissä oli aika paljon käyttöä silloin. Erikseen oli sitten koneet, missä oli internetit ja muut. Mut niissä oli jonkun sortin ikäraja. Ikärajaa ja
Nyt lattailen tässä masaamaan ja rakentaa veneitä. Niin en muuten lattailisi näitä, mutta kun näitä ei löydy mistään. Yksinkertaisesti näitä ei vaan löydy mistään. Täältä nää löytyy isotiedostoina kaikki. Täällä on, no nyt tuli masaamani rakentaa veneitä. Muumit ja taikalamppu seuraavaksi. Sitten muumit ja taikurihattu. Sitten oli vielä joku suuri muumijuhla. En oo ikinä pelannut luultavasti. Enkä oo. Joko muumit ja taikalamppu tai muumit. Muumit ja taikurihattu on varmaan pelannut, mutta taikalamppu en oo pelannut. Sitten täällä on muitakin tosissa niinku semmosia, mitä oon pelannut, mutta on myöskin semmosia, että mitä en tunnista. Niinku esimerkiksi avaruusseikkailu. Ei sano mitään mulle. Että saa nähdä, mitä sieltä löytyy. Niin, meinasin ladata nää kaikki. Ilikkeen sivusto on sinällä, että pystyt vaan yhden kerrallaan laittamaan lattaukseen ja pitää sitten ootella, että ei voi niinku vaan klik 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 klik. Kaistaa kyllä riittäsi. Ken on nyt niin nopeasti, siis hittaasti tuleekka, etteikö hetken voisi ootella, mutta mietinpähän vaan. Lähinnä nuo Masamania-pelit oli kyllä uusi löytö mulle, että ihan vituun hyvä, että löysin. Mie tykkäsin niistä ainakin silloin piennä. Saa nähdä, tykkäänkö enää. Että tästä täällä oli tuon siirtää. On ne muumit ja taikalamppu on vielä nyt tulossa, joo. Tästä valita kaikki paitsi tuo ja X ja tuonne viskata korvaa kohteessa olevat tiedostot. No nyt te on vaan pari kansia, niin helppo viskata eri kansiin, kun en jaksa nyt muuttaa että minnekin se latoon vano. Mutta tässä näkyy, että nämä pelit on ladattu tänne sivulle 2015 marraskuuta. Että ei kovin pitkä aika sitten, noin vuosi sitten. Pete Pilotti ja Pontiac, vaaleanpunaiset tiikerit. Kuulostaa tosin tutulta, mutta en saa sitäkään päähän, että mikähän tuo olisi. Sua nähdään. Jonkun verran joutuu oottelemaan, mutta kun tuommoisia parin saammekan tiedostoja, no iso tiedosto, niin silti joutuu oottelemaan. Mä just itse asiassa kokeilin, ensimmäisenä tuli tuo Masamainen rakentaa lentokoneita, niin sitä kokeilin tuossa nopeasti. Niin jopa kympissä ei tarvi etes mitään noita yhteensopivuustiloja eikä mitään, niin järjestelmän valvojana piti asentaa. Muuten ei lähtenyt asentamaan, mutta kun pelin käynnistä, niin ei tarvi mitään yhteensopivuustiloja, ei mitään. Lähtee ihan suoraan päälle. Työpöytä ei ole ihan täynnä rommuu. Tehdäänpä sinne kansi, jossa on romuu. Ja sinne viskata kaikki nuo ylimääräiset tuosta työpöydältä. Mie en tiedä. Mie otin kyseisestä kamerasta, minkä ostin. Tuon Canonin. Mie otin joka ikisestä kuitista ja viestistä ynnä muusta, niin otin
kuvat ja myynti-ilmoituksesta otin kuvat. Ja tuolle kuvan kaappaukset, kuitit ja tuolle ja tosiaan viesteistä myöskin, koska puhe oli, että tänä aamuna pistää postiin sen kameran ja se nyt meni sitten sillä tavalla, että nyt vasta vastaili mulle tuossa, että eipä hän kerennykään. Hetki pieni. Kävin kahvia, ei aina jaksa sammuttaa. Ei oikeastaan maistu mitenkään erikoiselle tämä kahvi. Vähän ehkä vahvalle vain. Elikkä muumien taikalamppu tuli, sitten taikurihattu tulemaan. 63 mekkaa. Se on rarrina tosin. No olisi kyllä hieno saada hylly alkuperäisenä tosissaan nuo muumipelit, jos jollain vaan löytyy. Niin. Ja Masa-mainiopelit kanssa, kun alkuperäisenä CD-nä saisi koteloinen päivinne, niin olisi kyllä hieno. Tää jonkun verran jopa maksasin oikeasti kyllä. Ja toinen mikä minua kiinnostaa, niin on Final Fantasy-pelit. Lähinnä pleikkari ykköselle, koska mulla ei oikeastaan muita konsoleita ole. No siis on mulla pleikka kakkonen, Xboxi, bla bla bla. Mutta minua kiinnostas Final Fantasy 6-7, mulla on 8 alkuperäisenä, 9 kiinnostas ja 10 kakkoselle tietysti ja 10. Eiku mulla on 10 ja 10 X2 alkuperäisenä. Elikkä 6, 7 ja 9, jos joltain löytyy alkuperäisenä narmuttomat levyt, niin mie voin tehdä kauppaa niistäkin. Ja sitten muutkin pelit, esimerkiksi Chrono Cross, jos löytyy pleikkari ykköselle alkuperäisenä, niin kiinnostaa. Ja Chrono Trigger kiinnostaa sekä Final Fantasy Mystic Questit ja nämä tämmöiset erikoiset, mitä on pleikkari ykköselle tehty, että sitten mennä jo muuten liian uueksi. Taikurihattu tuli sieltä. Mikähän on syvän meren seikkailu? Se on kyllä suuren muumijuhla alla, että se on varmaan jotenkin muumeihin liittyvää. Mutta se on taas No ei se nyt mitenkään hirveän paljon isompi ole kuin nuo muut. Parisattaa mekkaa. 262 mekkaa. Näitä pelejä tulee ihan höpeilönä. Kunhan me vaan... Olisi pitänyt vaan lähteä järjestämään lataamaan näitä... Järjestelmä olisi pitänyt lähteä alusta lähtien lattaamaan, että nyt me on lattailu vaan sieltä täältä, mitkä eniten kiinnostaa. Ja täällä luultavasti on semmosiakin pelejä, mitä on pelannut, mutta esimerkiksi täältä löytyy myrkkypelit, RAR. En tiedä yhtään, ne on vissiin niihin myrkkylehtilöihin, mitä tuli pentuna luettu, niin niihin jotenkin liittyy. Sitten joku Forestia. Ja sitten on Forestia Old. En tiedä mitä eli tarkoittaa. Galirom. Haluatko miljonääriksi? Huvi 2005, Huvi 2006.
Leverbrothers, Mega Game 1, Miina ja Manu vanhallinnan salaisuus. Miina ja Manukin kuulostaa tutulta, mutta en tiedä niinku onko sitä pelannut. Vaaleanpunainen pantteri, matkalippu vaaraan. Viiru ja Pesonen kolmonen, Ötökkä jahdissa. Mut sit täällä on Viiru ja Pesonen nikkariverstaassa. Sekin on vissi oma kansiosa. Että näistä ei nyt osaa sanoa. Tosiaan kameran piti lähteä tänä aamuna tulemaan, mutta sitten tuli viesti, että ei kerkki. Ja että nyt tuossa ihan just äsken sain kiinni tuolla Fosepokissa, niin lupasi laittaa mie laitoin ihan suoraan, että kun sanoo pakkaavansa nyt tän illalla ja lähettävänsä huomen aamuna, niin mie sanoin, että laittaa kuvan paketista, kun se on pakattu, että paketti automaattiin lähettää. Ja mie maksoin sen verran ison rahan, että mulla meni melkein kaikki. Plus sitten ostin sen, maksoin sen Compact Armadan sen toisen 25,90 postiautomaattiin. Ei paha sinällään. Ja etin myöskin siihen vanhempaan versioon, mikä tullut mulle. Niin se kovokelkka ei sinällään maksa paljon, että se maksaa jonkun 8 € eBayssä. Semmonen pitää sitten siihen hommata ja laitella sekin käyttökuntoon, jos huviksi se. Tän niin kuin minä olen sanonut, että minä tykkään noista retrokonneista aika paljon. Ja tälle. Eipä siinä sen kummempaa, syvän meren seikkailu tuli sieltä. Mikä on Viiru ja Pesonen nikkariverstaassa? Niin täällä on erikseen niin CCD, IMG ja SUB. Elikkä monessa osassa on vaan tuo levy, ei siinä ole sen kummosempaa. Tuo vaan ärsyttää, että ei voi kerralla montaa imasta pitää ootella. Mikäs oli viimeinen? Syvän meren seikkailu. Sitten oli suuri muumijuhla. 300-400 mekka. Nyt on ollut aika vitutuspäivä sinällä, että kuitenkin kun sitä tupakkaa jonkun verran menee, niin ei ole tänään nyt ollut yksi ainoa tupakka ollut aamulla, ja muuta ei ole sitten ollenkaan ollut, että olisin saanut kaupasta, mutta kun minun kortti ei ole mulla, vaan se oli lainassa, tai on lainassa siis, koska kaverini halusi ottaa minulle plussat ja käydä kahtomassa plussatarjouksia, niin se unohtui. Minä kävin tuossa kaupassa, niin latjasin 3,40 arvosta noin. No, melkein 40 teki ostokset ja kaivelin kukkaroni epäkortti. Sen vitutuksen määrä ja se nolo tilanne, kun kaikki tuijottaa sinne jonosta, ei vittu. Se on oikeasti niin kuin pakko sanoa, että joo, mulla unohtui kortti mökille, että mie lähden hakemaan sen ja tulen kohta hakemaan ostokset. Mä oon paskan vitut, kun kyseistä henkilöä ei saa kiinni. Tai sain tuossa äsken onneksi, mutta en saanut varmaan tuntiin. Sen jälkeen, kun olin käynyt jo kaupalla. Niin on jossa helvetin kaukana ja niin edelleen. Kuhan vaan ei minun varoloihin ruppe kukkaan koskemaan. Pätee onneksi testi, että mitään lukuja, niin
Minä ne jo kerran jo voi vaihtamaan tässä yhdessä välissä kokonaan kaikkien korttien luvut. Laittaahan välillä Talvivaaran tilalle tuota Black Toffeeta. Noinikkaasti. Tuo on muuten jännä tuota Black Toffeessa tuo homma, että... minnekin minä sen laitan? Black Toffe on niinku kaikki muut itkut, mitä mulla on. Niin on tämmösiä kirkkaita. Tässä on Talvivaaraa. Se on tämmöstä kirkasta läpinäkyvää. Mut Black Toffe ja kaikki Blackin tuotteet, mitä mulla on ollut, niin menee tämmöseksi läpinäkymättömäksi. Mutta sitten tämä itse tehty on tämmöstä... Tää Marja litkusysteemi niin on tämmöstä ihan kellertä, ihan kuseen väristä suoraan sanottuna, että semmoista settiä. Tässä imutellen näitä juttuja, pelejä. Ja näissähän kestää tulla jonkun aikana. Ja sitten pitää jos klikata seuraa. Onneksi se lähtee lataamaan suoraan. Niitä ei tarvii miettiä muuta kuin klikata. Mutta ei näköjään mitenkäänpä ei pysty laittamaan useampaa tulemaan. Mutta jos useampi sellainen olisi, niin sitten pystyisi. Mutta itse asiassa mullahan pitäisi olla täällä tuo... Mitä vittu, eikö mulla on mulla täällä motsilla? Katsotaanpas saisko... Jos ottaa tuon... En asena oletusselaimeksi, minä käytän operaa itse. Joo, ei pysty edes toisella selaimella menemään, kun se sanoo tuon sama homma. Service temporary unavailable. Aika jänne juttu, että... Ei pysty. Etes toisella selaimella. Mistä IP:stä se sen vittu vetässä, että mie on just silloin lattaamassa jotta pelli. En kyllä ymmärrä. Tosiaan näin. Näin, niin tota... Sua nähdään, mitä tässä oikein tapahtuu, että... Tuleeko kamera perille ja tota... Tuleeko tota... Läppäri perille, niin läppäri tulee. Siitä minä olen ihan sata varma, koska on ihan... Tota... Kyseinen pulli rakentaa... custom tietokoneita, että niinku jäähytykset ja kaikki saa itse valita vedestä vittu vaikka kusse, jos siltä tuntuu. Täällä on tää alkupolku tiedon puu. Jos tää on sama kuin mitä aikana koulussa tuli pelattua 3.-4. luokalla, niin tääkin oli ihan hauska, että siellä oli niinku oikeasti erikseen niinku matematiikka, historia, uskonto, ihan niinku kaikki mahdolliset nuo. Tuossa on näköjään RAR ja sitten on tota fix.rar, että jotkut tietysti vaatii sen. Että onkohan mennyt sitten ihan hirveä siittari, kun minä vittu lattailla näitä pelejä täältä, mitä ei saa mistä ennen. Sitten ihan sata varma, jos muokkaisivat
esimerkiksi Masamania-pelit muokkaisivat ne uusiksi niin kuin toimimaan täysin niin kuin 10, 8, 7 platformille, 64 platformille, niin ihan saletin varmaan kaupan hyllylle myyntiin, niin varmasti menisi kaupaksi. Että me on ihan varma, että ihmiset ostaa. Ja samaten muumipelit. Niitä oli vielä muutama vuosi takaperin pari erää näin joskus jossain Tokmanilla tai jossain ihan ruokakaupassakin saattoi olla, en ole ihan varma. Mutta oli kuitenkin. Niin aika jännä että ei enää myy. Ihan varmasti menis kaupaksi, että vanhemmat ostasin mieluummin semmosia pelejä lapsilleen, kun ja minä jos joskus saan lapsia, niin minä ihan varmasti opetan pelaamaan nimenomaan niinku Masamainio ja muumipelejä, että se on kyllä ihan, en nyt osaa sitä sen kummemmin selittää, mutta se on vaan semmonen oma juttu, että se minkä on itse kokenut nuorena, niin ne on hyviä pelejä, niissä on paljon tekemistä. Ja semmoista suht hauskaa tekemistä, että pitää käyttää hiirtä ja pitää käyttää näppäimistä ja niin edelleen. Että se on niinku tavallaan semmonen ensikosketus tietokone se, että mistä sen oppii. Tätä sivua laittaa tänne ylös, emme ihan kaikkea varmaan nyt lattaile, mutta jonkun verran kuitenkin. Mutta eipä tässä tälle iltaa sen kummempaa. Toivottaa, että kamera tulee perille ja on ehjä. Ainakin videopätkissä, mitä sain, niin oli ehjä. Mukkaan tulee tosiaan kameralaukku, vakio, putki, yksi muistikortti 2 gigaan, 2 akkuu, laturi, autolaturi. Ja no siinäpä se itse kamera vielä siihen, niin siinäpä se onkin, että ei juuri yhtään käytetty, että ollut kuvauskoulu käytössä, mutta on jäänyt koulu kesken ja sen jälkeen jäänyt täysin käyttämättä, että ei varmaan niin kuin paria tuntiakaan on käytetty ja kaikki pitäisi toimia, autofokukset ja muut, että se on suuri ongelma, mitä meidän lueskelu, niin kanoneissa, että tuo autofokus pettää jossain vaiheessa, että se on joko kameran puolella tai sitten ihan tuon putken puolella, että, mutta yleensä se on ihan kameran puolella, että se on ihan sama, minkä putken siihen lykkää, niin se ei vaan enää toimi. En tiedä yhtään, mitenkä paljon semmonen kustantaa, korjauttaa. Mutta tosiaan. Eipä mulla sen kummempaa asiaa tällä kertaa, että tuohon Dellin läppäriin, mihin mä oon ootellut sitä muuntajaa, niin siihen tuli tänään sitten muistikammat eBaystä ja sitten tilasin ihan huvikseni testiin. Elikkä niin kuin mä sanoin tuosta Compact Armadasta, että siinä on toinen muistikampa on tinaattu kiinni tuonne sisälle ja mä en löytänyt sitä muuta tietoa. No minä saan sen avattua, se ei tarvinnut kuin näppäimistä nostaa irti sille jännästi liksaattamalla. Niin siellä on 2 muistipaikkaa. Ja toisin kuin siellä sanotaan sivuilla, että gigahertsisessä Pentium 3 versiossa on 100 väylät, 100 MHz, paskan vitut, 133 tukkeen, ihan täysin.
Mie tilasin nyt IP:stä 8, vähän vaille 8 euroa makso yhteensä, niin mie tilasin 2512 kamppaa siihen, että katsotaan tunnistaako kikaan muisti. Siinä saatte olla sitten mukana, minä pistän tripodin pystyyn ja asennan muistikammat ja katsotaan tuleeko kuva ja toimiko, että laitetaan kikaan muistiin, jos vaan toimii. Ja mie sen kennon joka tapauksessa, eli akun kennotan uudelleen, niin siinäkin sitten saatte olla mukana. Sen mitä teen varmaan tässä, että on niin paljon helpompi, tarvii niin paljon leikellä, että en tiedä sitten samaten tuo Dell-akku, että mie luultavasti kokeilen sen myöskin niin itse kennottaa, jos vaan mahdollisesti sais nyt sen laturi ensin siihen ja sais sen toimimaan niin kuin pitää. Siellä luki kyllä IP:ssä, että jos se ei toimi niin kuin pitää, niin laturi takaisin ja ei kun hetkin, lukikohan peräti, että laturia ei tarvi lähettää takaisin, vaan ne lähettää uuden tilalle. Saattaa olla näinkin. Mutta joka tapauksessa niin saisi toimia kyllä. Suo nähä. Että lievä vitutus hiippii sieluun, kun ei sitä tupakkaa oo, koska sitä ei kuitenkaan en ole kokonaan eroon päässyt. Ja nyt on alkupolku ladattu. Ja mulla on tää sivu täällä ylläillä ja mä annan nyt olla mien latta yhtä enempää. Niin ilmoitellaan paha myöhemmin, vittu kun mulla on tällä toisella näytöllä tämä systeemi, niin joten ei osso olla oikein, eikä älly kahto kameran. Mutta ilmoitellaan myöhemmin ja tällaisen ja bla bla, työ löydätte sieltä allalta Twitter, Instagram, Facebook. Siellä saa yksityisviestiä, laittaa viestiä, muista tykätä videosta, muista jakaa video. Muista kommentoida ja niistä peleistä, mistä puhuin, muista ilmoittaa, jos sulla olisi myytävänä mahdollisesti Final Fantasyt ja Muumipelit ja Masamainio-pelit ja ylipäätään muitakin vanhoja pelejä, DOS-pelejä. Diablo 1 menisi aika hyvin, jos vain joltain löytyy alkuperäisenä painoksena. Että niitä on useampi painos tehty, mutta se on ihan sama joku alkuperäinen painos. Niin välttänyt mulle. Niin ei sen kummoisempaa. Muista tilata kanava, jos tykkäät ja näin edespäin. Niin moro!